Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Godpyry ja sinä et, niin hyvässä kuin pahassa. Me ollaan täällä näin nyt siivoamassa erään tietyn bändin treenistä. Sanoit Haumean. Haumean. Tuossa on erittäin kuvauksellinen sohva. Täällä siivoamiset käynnissä. Ja tässäkin täyttyy pikkuhiljaa. Ja sitten näistä seinistä huomaa aika hyvin, että missä kohdin on ollut julisteita kiinni Jesarilla. Koska tätä rappausta on lähtenyt irti. Mä näytän teille nyt esimerkin tällä Jesarilla tässä. Repäsen se tästä irti. Tosta noin lähti rappausta. Se rappaus löytyy tästä Jesarista. Elikkä tän sorttinen siivoushomma täällä on. Mitäs mitä? Aivan. Ja Pepsikin on täällä paikalla tietysti. Joo. Mut ei tässä mulla muuta. Morjens.